Mutta ehkä vielä semmoinen kaikista tärkein asia on sitten se, että yhteiskuntarauha on nyt uhattuna Espanjassa ja Etelä-Euroopassa, jossa ihmiset köyhtyy, ollaan työttömiä, nuoret on työttömiä. Ja tällä hetkellä alkaa jo olla merkkejä siitä, että voi olla, että joudutaan ihan tämmöiseen tilanteeseen, jossa yhteiskuntarauhakin on kysymys. Tarja Kruunberg, mitä sitten tavallinen kuntalainen äänestäjä täällä Espoossa tai Suomessa voi tehdä, koska eräs espoolainen kansanedustaja ja oppositiojohtaja on sanonut, että no onhan se sama asia, koska kaikki verothan tulevat tästä samasta pussista. Onko vain maksumiehen rooli vai voiko äänestäjä vaikuttaa siihen, että eurokriisi saadaan ratkaistua niin, että tästä kriisitilanteesta päästään eteenpäin? Mun mielestä nyt on tärkeää nähdä koko Eurooppa ja olla visio siitä, että miten eurokriisi ratkaistaan, mitä halutaan Euroopalta. Mä oon yrittänyt puhua siitä, että nyt meidän on määriteltävä, mikä on Suomen kanta EU. Ja mä itse kannatan sitä, että enemmän Eurooppa on parempi, se takaa Suomen turvallisuuden, se takaa Suomen työllisyyden ja yleensä ehkä myös yhteiskuntarauhan. Et siinä mielessä mä näkisin, että Eurooppa on antanut meille 70 vuotta rauhaa, hyvinvointia. Niin siitä on pidettävä kiinni, se tarkoittaa enemmän Eurooppaa ja ehkä se tarkoittaa myös ääntä vihreille. Näin voisin kuvitella. Puolueessa ei paljon soraääniä sille ole, etteikö ne edut olisi edelleen suuremmat kuin mitä tässä kriisissä mahdollinen niin kuin maksumiehen tai naisen roolikaan on. Ja onhan meillä toki paljon vietävää myös sinne EU-hun, enkä tarkoita nyt pelkästään paperiteollisuuden tuotteita, vaan otit esille tuon yhteiskuntarauhan Etelä-Euroopassa. Esimerkiksi nuorisotyöttömyysluvuthan ovat kammottavalla tasolla. Voisiko tämä suomalainen malli nuorisotakuusta ja muusta, voisiko meillä olla jotakin niin kuin aineetonta vietävää, joka auttaisi edistämään yhteiskuntarauhaa? Vihreät Euroopan parlamentissa on puhunut tästä yhteiskuntatakuusta nimenomaan nuorille siten, että nuorille taattaisiin 4 kuukauden kuluessa työpaikka, työharjoittelu tai opiskelupaikka. Ja se olisi tietenkin ratkaisu, ja mä toivon, että EU tulee tukemaan nimenomaan tämmöistä nuorisotakuuta Espanjassa, Portugalissa ja Kreikassa. Mutta kyllä se vaatii myös sen, että oman maan talous kasvaa, että Espanjassa talous kasvaa. Siellä on tällä hetkellä 400 000 pienyrittäjää uhanalaisena, niin kyllä siellä tarvitaan nyt kasvua. Että itse olen sitä mieltä, että säästötoimet täytyy nyt jättää ja nyt on lähdettävä kasvun tielle ja nimenomaan vihreän kasvun tielle. Vihreitä työpaikkoja, uusiutuvaa energiaa, kaikkea sitä uutta, mitä on tulevaisuutta, jotta nuoret pääsee töihin.